Morjesta kaikille, tässä neiti Tonttu suoraa lähetystä. Nyt aukasta vuorostamme 23. Kyllä, otetaan se täältä. Siinähän löytyy heti. Luukku 23. Katsotaan mitä täällä sisällä on. Avataan se. Täällä jotain on paperin sisällä käännetty. Tää taitaa olla kuulkaa joku vaniljan tuoksunen. Varmaan joku käsivoide. Tämmönen. Tuli. Luukku 23. Laitetaan kansi kiinni. Ja noin. Ja sitten huomenna aukaistaan viimeinen luukku 24. Ja tämä viimeinen luukku. Niin tämä avataan minun porukoillani. Tämä luukku. Sen takia minä otan tämän laatikon mukaani. Se on mulla mukana sitten. Niin on mukana sitten laatikko. Juu. Huomenna on joulu. Ajatelkaa. 1 yö enää. Sitten on joulu, kuulkaas. Juu, muori pyytää mua nytten lökille. Ja sitten sen jälkeen valmistamaan poroja, että pukki pääsee koeajamaan niitä. Juu, me näemme taas huomenna. Se on. Moi moi!